Ja taas on aika tullut lähteä. Ja hyvät on tunnelmat. Äkkiä pois kaupungista. Joo. Täällä sitä ollaan Eurassa Koskelijärvellä. Syysvaellus alkakoon. Vähän on kesäiset lämmöt täällä, mutta nautitaan siitä näin syyskuussa. Vähän keltaisia lehtiä lentelee ja syksyä ilmassa, mutta kesäiset lämpötilat kyllä. Joo, jospa sitä pääsis uimaankin myös. Voi hyvä päivä. No mitä Susanna, miltä tuntuu nyt kun lähdettiin liikenteeseen ja alle kilometri ollaan päästy ja tulee paikallisia vastaan ja he varoittaa meitä susista. Miltä nyt tuntuu? No, tuossa tuli just sanottu, että kyllä siellä sudellakin sit kestää syömät puuhiin ruveta, jos virkot on riippumatoissa. Siinä saa vähän aikaa kuoria. Puukko ei ole nyt mukaan, mutta Aija sanoi, että silloin jos täytyy ruveta puukkohippasilla susiloiden kanssa. Joo. Mulla on tuolla aika semmoset tuoksuvat meetwurstiviipaleet rinkassa, mutta mä vähän veikkaan, että tälle ihmisen tuoksu niin ajaa sudet kyllä kauemmas. Ja täällä pariskunnalla oli koira, niin kyllä se koira on paljon parempi houkutin susille kuin muutama meetwurstikimpale rinkassa. Et vaikka olisi kiva nähdä niitä susia luonnossa, niin mä veikkaan, että tääkin reissu menee ilman susihavaintoja. Oi! Oi! Oi ei. Ylipäänsä ja Perkele. mä tulin perheen edellä ja rinkka lähti kiskomaan alas. Kukkuu. Hiljasto. Kyllä me kuitenkin eniten täällä Turun seudulla retkeillään ja täältä se innostus on lähtenyt. Huomasin tuossa äskettä, että rinkka on paskana reklamaationkin jälkeen vielä. Täällä on korjauksesta rinkka sen takia, koska tähän on liikkeessä sanottu, että tämähän kerää niin paljon roskaa, että tämä ei pysy paikoillaan tämä lärpäke. Nyt mä oon taas täällä vaelluksella ja 2 kilsan kohdalla lähtenyt irti, niin vakuutettu liikkeessä, että kyllä tämä tästä. Kyllä Suomen luonto on kaunis. Kanttarelle apajat avautuu. Se hyvä näissä koskemattomissa paikoissa on, tai tällaisissa, missä vähemmän kuljetaan, niin täältä myös niin löytyy näitä kanttareille ihan polun vierestä. Mä arvasin, että me löydetään täältä. Tässä Herpulan rinkankannossa, niin mä pakkaan tän niin täyteen vettä ja kaikkea muuta saatana tavaraa. Aina siitä. Oi! Ei sillä kyllä mitään väliä ole, mitä sä tallennat. Niin. Hienoja maisemia. Niin kauan kun mä en oo missään puskassa tarpeella, niin Niin kuvaaminen on. ei tarvitse sensuroida. Matkaa on vielä. Miksi me aina päädytään ekana päivänä vetää ihan tolkuton määrä kilsoja? Miksi tää tuntuu niin pitkältä matka? Koska me ollaan pirkkoja ja me valitaan tällaisia päiviä, jota lämmöllä muistelemme sitten taas työarjen edetessä. Tätä odotin koko viikon. Aivan älytöntä. Miksi kilometrit lopuu?
ei uskalla laskea rinkkaakaan, kun ei varmaan jaksa nostaa sitä. Pyörtyy sen jälkeen. Joo. Mutta sä sanoit, että 200 metriä. Joo. Nonni, uskotaan siihen. Ihanaa saada kanttarelle, mutta siitä en tiedä, onko se ihanaa, että niitä syö täällä pimeässä. Good morning, good morning. Ei ollut kylmä yö. Ei ollut. Kerrankin voidaan sanoa, että yö oli lämmin. Ai että. Oli tuossa vähän kuvaussuunnitelmia eiliselle illalle leiriytymisestä ja uimisesta. Mutta siis me päästiin perille päiväsaikaan, mutta toi laavu, missä meidän piti niinku majoittua siinä ympäristössä, niin ei siellä ollut mitään paikkaa, sopiva paikka riippumatoille. Niin me jouduttiin tulemaan niinku metsän puolelle, tuo laavu ja huussi on tuolla vähän kauempana. Ja sitten alkoikin ilta olla pimeä, me mentiin laavulle laittaa ruokaa. Sitten niinku otsavalojen kanssa. Sitten oli ehkä ei niin hirveän kuvauksellista materiaalia eilen, kun mulle tuli migreenikohtaus. Ai niin, se oli se iso juttu, mitä siinä tapahtui. Niin. Mutta mä muistan vaan pimeyden ja rapaavan, Niin. että se ei vaikuttanut mun tunnelmiin siis mitenkään. Joo, Päinvastoin mä olin vähän huolissani. Mut just hyvä siis, kun sä olit peseytymässä siellä silleen tyyli rallattelet ja sit mä istun nuotiolla ja vahdin makkaraa siinä ja huomaan, että pää alkaa mennä koko ajan tyhjemmäksi ja sit mä alan huomaamaan, että no niin, että nyt tulee semmonen yrjömigreenikohtaus ja kyllä se oksentaminen sit vähän helpotti. Mut ihan niinku Joo. aivan hirveetä jotenkin. Onneksi se niinku tuli tälleen, kun oltiin leiriydytty. Koska se on ihan niinku, mä en edes tiedä miten mä oon selviytynyt tuolta laavupaikalta tänne yöllä. Se on niin lamaannuttava niinku se olo, mikä siitä tulee. Kato minkä kokoinen hämähäkki mun kanssa on nukkunut. Hän on siellä ollut hengaillut sunkaan. Joo. Sä oot ollut niin huonovointinen, että vaikka siellä olisi ollut kuule joku liito-orava sun kanssa, et ois sitä huomannut. Joo. Ehkä tässä ei ole kiire nyt just mihinkään. Välillä vaelluksissa tulee semmosia hetkiä, että joudutaan vähän teitä pitkin menemään. Nyt tällä hetkellä suunnistetaan maastokartan avulla tätä Koskeljärveä ympäri. Päästään taas jonkun ajan päästä vähän enemmän tonne metsän ja rannan läheisyyteen. Semmonen ohitus. Me jatkettiin Perävuorelle tauolle. Hirvikärpäsi ollaan kaiveltu. Ai, oot kaivannut mun tukasta niitä jo tuossa matkan varrella. Mä otin sun jostain olkahihnasta. Joo, Täällä mä tunnen, että mulla on nyt yksi tuolla. Mut se menee siellä jossain. Elää omaa elämänsä. Jos mä löydän sen, niin mä otan sen pois. Ei oo tähän mennessä ihan hirveän paha ollut tuo maasto kulkee. Joo, ei. Mut voi jo tästä Koskeljärven kierroksesta niin sanoa sen verran, että tää ei ole ehkä niille, jotka kaipaa niin merkittyä polkua ja jatkuvaa metsämaisemaa. Me jouduttiin aika paljon tietä pitkin tulee. No oli nyt metsätietä, semmoista mönkiätietäkin paljon ja näin. Mut joo, rauhallista on, että täällä pääsee sitten näille metsäalueille, niin tätä me oikeastaan luonnossa tullaan hakemaan ja ilman massiivista määrää muita retkeilijöitä. On harmittanut, että sortsit jäi kotiin. Toisaalta siitähän ne hirvikärpäset olisi vasta riemastunutkin. Olisi vähän paljaita sääriä näkynyt. Ei ole varoituksista huolimatta nähty vieläkään sutta.
Ei mitään eläintä. Sen enempää eläimellismenoa ei ole ollut. Kyllä me luvataan kertoa, jos me jotain suurpetohavaintoja tehtäisiin. Ja eikö se sanota, että jos ihminen eksyy, niin se alkaa tekemään ympyrää? Oli kyykäärme, jota jäätiin tuossa autotiellä ihmettelemään hetki sitten, mutta osoittautui, että käärme oli kuollut. Nähtiin vielä, kun auto ajoi sen päälle ja litisti. Siitä kuului semmonen... Joo, mä kerron miten käärme napsahti. Se oli ikävän kuulosta. Joo, rauha käärmeen sielulle. Joo. Kohta lähdetään painelee tonne päin metsään. Etsitään sopivaa kohtaa, mistä mennään, että vältyttäisiin soisilta osuuksilta. Kaikkea sitä ei ehdi kuvaamaan, kun täällä luonnossa menee. Justiinsa nähtiin kaukana, kun hirvi jolkotteli meitä pakoon. Mitenköhän ne suurpedot mahtaa käyttäytyä, kun kuulee meidän keskustelut ja kulkemiset täällä. Tuskin hakeutuu sen lähemmäs kuin hirvikään. Nyt tämmönen pro tip riippumattoretkeilijöille, jos ei ole vielä hankittuna, niin tämmönen hotspot, johon saa makualustan tujotettua. Makualusta pysyy paremmin paikallaan ja sitten täällä sivuilla on tämmöiset virpakkeet, mitkä pitää lämpimänä keskivartalo. Et varsinkin naiset kaipaavat enemmän lämmikettä tuohon lantioalueelle, niin suosittelen lämpimästi hankkimaan. Joku kun tulisi vielä vähän neuvomaan mua tässä. Niin... Haluatko, että me tuun neuvomassa? Ei, älä. Tai jos sä mua neuvot, niin se on eri asia, mutta joku tulisi mua somessa nyt neuvomaan. Tämmöisissä meiningeissä täällä. Juu, sinne vaan. Ja kaveri siellä, joo. Teidän kanssa saakin yötä täällä sitten viettää. Joo, yksi meni jo tonne Aijan hotellia kohden. Se olisi aamukaffet. Aamukaffeet. Toi on avattu. Mun piti tuoda se sulle, mutta sit mä rupesin täällä kaikkea muuta tekemään. Meillä on luksusta täällä. Ihan maidotkin kannettu mukana. Kyllä tämmöisille parin yön vaelluksille viitsiikin. Eli jotain puroja tai vähän tommosia vetisiä kohtia
Mutta me vaan kierretään sit, mutta pysytellään tässä rantaviivan lähellä. Niin me päädytään lopulta tonne uhrattuun. Joo. Okei, matka jatkuu vikalle 10. Kyllä täältä joku polku lähtee. Siihen on syynsä, miksi täällä ei ole merkattua polkua. Kulkeminen on ollut tähän mennessä aika haastavaa ja täällä menee tällaisia jotain pieniä kuljettuja polkuja ja sitten ne päättyy. Mutta kanttarelle. Vediks leviäks? Pelastui täpärästi viime hetkellä. Meillä on ollut tänään vähän haasteita muutenkin. Mä en tiedä, selvitäänkö me Turkuun asti tänään ollenkaan. Se voi olla, että joudutaan joku hätämajoite tekemään. Työpaikoin voi ilmoittaa, että ollaan jossain jouvassa. Oi vitsi, uuteen nousuun. Kyllä sä tänne toisella puolella vielä pääset. Joo. See you on the other side. Sekin ahusia. Pelkoa ja inhoa Koskelijärvellä. Tässä on meidän lounastaukopaikka. Pirkot on löytänyt tielle. Vittu me luultiin, ettei me enää ikinä niin kuin nähdä tietä. Että me ollaan vaan eksytty jonnekin. Tota ei voi laittaa mihinkään, mä kiroilin. Mä en pysty uskoa tätä, että sulla riittää rohkeat kuvaamiseen tällä hetkellä, että tutuksen määrä on Te ette tiedä, mistä me tultiin äsken. Älkää tulko tänne vaeltaa tätä järveä ympäri. Nyt se on todettu. Se on täysin kelvoton siihen. Ei se ole täysin kerrotaan. Tää oli huono osuus tää vaan. Tietä pitkin ensi kerralla tää pikkupätkä tästä. Tähän asti muuten ollut hyvä kulkus, mutta härkuamasta eteenpäin niin vittu oli vihoviiminen virhe mennä metsää pitkin. Mutta Pirkot testasivat, että sinun ei tarvi. Älä tule tänne tekemään mitään järven ympärikierrosta. En kyllä välitä näistä muonista yhtään. Keskellä epätoivoa Ryteikössä löysimme, tai pikemminkin osuimme kultasuoneen. Täällähän näitä sieniä on. Se oli siinä sitten se lähes tulko muutama kilsa jäljellä vielä autolla, mutta käytännössä. Se oli Koskelijärvi. No, loppua kohde voi sanoa kiertäkää, mutta varauksella. Niin toi järven eteläpää oli melko helppo mennä sieltä maastoa pitkin, mutta Ärkluomasta eteenpäin niin suosittelemme, varmasti ollaan molemmat samaa mieltä, uskallan sanoa, että suosittelemme autoteitä pitkin kulkemista mahdollisimman pitkään. Loppusiivu, mitä metsässä mentiin, olikin miellyttävää polkua ja kyllä meidän uhraus sitten palkittiin lopulta. Nyt jos pistäisi tiskin pystyyn torille, niin oltaisiin rikkaita. Kyllä. Mutta kiitos kun olitte kanssamme tällä reissulla. Kiitos.